No niin, Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille, ja se on kiva nähdä tässä, että täällä on lainkuulijasta kansaa, että montas meitä täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 henkeä. Elikkä ei olla rikottu tänä päivänä lakia, vaan ollaan niin kuin lainkuulijaisia oltu tänä päivänä. Ja tämä aihe, mikä on, niin tämä on koronavirus ja uusi maailmanjärjestys. Ja tässä on sitten kuvaa siitä koronaviruksesta, elikkä koronavirus ja uusi maailmanjärjestys. Ja tämä aihe, minkä mä puhun tänään, tulee olemaan sellainen, että monet jumalattomat ihmiset ja monet uskovaiset ja monet uskovaiset lääkärit ja uskovaiset tiedemiehet ei usko sitä, mitä he kuulee nyt. He ei usko sitä ollenkaan. Ja mä itse koen sitä, että tämä puhe, minkä puhun, niin tämä voidaan poistaa YouTubesta ja tätä vastaan voidaan noussa monilla tavoilla. Tämä pyritään täysin niin kuin todistamaan valheelliseksi puheeksi, mutta Herra armahtakoon sitä, että me pysymme kumminkin totuudessa, vaikka meille sanotaan, että me valhettelemme, vaikka me haluamme pysyä totuudessa. Ja tässä koronavirus, kun mä sitä tutkin tätä asiaa, niin mä löysin jostakin englanninkieliseltä sivulta, ja kyllä se on sitten varmasti netissä mennyt kulovalkian tavoin, niin tämä COVID on niin kuin se lyhenne, COVID. Niin mä löysin englanninkielisestä sitten maailmasta tällaisen Christ overcomes virus infected diseases, suomeksi Kristus voittaa virustartuntataudit. Eikö se aika mielenkiintoisesti joku keksin? Ja tiedätkö mitä? Maailma pelkää nytten tätä näin. Maailma pelkää ja oikeasti se käydään tänään läpi, että siinä on tiettyjä vakavia ulottuvuuksia, että on syytä tietenkin asiat ottaa vakavasti, mutta maailma pelkää sitä. Ja sitten on olemassa Herra Jeesus Kristus, Messias, joka totisesti voittaa virustartuntataudit ja kaiken, mikä maailmassa on. Ja sitten kun me aletaan tutkimaan tätä aihetta, niin me nähdään, että Kristus on ainut meidän turvamme, Herra Jeesus. Ei ole mitään muuta turvaa. Se oli viime lauantaina, mä puhuin Haminassa, koronavirus ja lopun aika. Ja mä sain sellaisen pienen niin kuin ajatuksia näyn sydämelle. Ja sitten kun mä lähdin sieltä ajelemaan ja seuraavat päivät sunnuntaina, maanantaina, niin mun sydämelle alkoi voimakkaasti elää uudelleen tämä koronavirus. Ja vähän uudesta niin kuin näkökulmasta. Ja sitten mä oon rukoillut voimakkaasti tästä koronavirusaiheesta, kun oon kokenut, että se on sydämelle laskettu. Ja mä oon rukoilemaan rukoillut ja pyytänyt, että Herra puhuu ja Herra ilmestyy ja Herra auttaa, kun se aihe on laskettu sydämelle, että mä voisin puhua siitä sillä tavalla, kun sitä nyt pitää puhua. Ja sitten mä rukoilin sitä, että sä tiedät, mitkä tässä on valhetta, mikä on totta ja mikä tässä on tämä asia. Sä yksin tiedät, mutta mä sitten rukoilin Herraa, että armaa ja auta tässä aiheessa. Ja sitten se oli erikoista, kun mä kattelin televisiosta suomenkielisiä ohjelmia, hallituksen selontekoja, viranomaisten selontekoja ja katsoin sitten englanninkielisiä uutisia ja englanninkielistä niin kuin materiaalia netistä. Niin mä näin ikään kuin semmoisia ihmeellisiä välähysnäkyjä sydämessä. Ja kun nämä hallituksen edustajat ja viranomaiset sanoivat, että ei ole mitään hätää, että me selvitään tästä ja sitten me niin kuin voitetaan tämä lopulta ja kaikki käy hyvin, että te voitte luottaa niin kuin meihin, me teemme kaikki, me turvaamme teidän elämän ja terveyden ja meidän vanhukset kaikki, että me voitamme tämän. Ja sitten kun mä niitä kattelin, niin mulla tuli semmoisia välähyksiä ja sitten mun sydämelle tuli ajatus sitä, että tämä on niin kuin ihmistekoinen, tiedät sä teko, että tämä on etukäteen suunniteltu, tehty. Ja tämä on tämmöinen esivalmistelu uutta maailmanjärjestystä varten. Eli tämä on esivalmistelu uutta maailmanjärjestystä varten. Ja tässä kun ihmiset tällä tavalla ja hallitukset koko maailmanlaajuisesti nytten hoitaa tämän asian, niin sillä tavalla ihmisille tulee luotto näihin viranomaisiin tähän systeemiin. Ja sitten, että se olisi sillä tavalla tehty, etukäteen suunniteltu, että se oikeasti tuo tuhoa, se oikeasti kylvää kuolemaa, pelkoa ja kauhua, mutta se on koko aika suunniteltu, se on koko aika hallinnassa. Se ei riistäydy käsistä. Ja näin ikään kuin tämän maailman hallitukset ja viranomaiset, niin he saa sitten niin kuin kunniat ja kannukset. Ja sillä tavalla ihmiset totutetaan siihen tulevaan antikristilliseen järjestykseen. Ja sitten täytyy sanoa sellainen asia vielä, että tänä päivänä
myös Suomen hallituskin on antikristillinen jo osittain. Ei tarkoita sitä, että kaikki ihmiset on siellä sitä ja he kaikki kannattaa, vaan siltä osin se on antikristillinen, että se on hyväksynyt homouden, homolait, että se liputtaa transsukupuolisuutta, että se vääristää ihmisen sukupuolisuuden ja seksuaalisuuden. Niin sillä tavalla se on antikristillistä ja se on valmistautumista antikristilliseen uuteen maailmanjärjestykseen. Ja sitten kun mä rukoilin tätä tosissaan ja koin, että tämä asia laitettiin ihmeellisellä tavalla mun sydämelle, mä rukoilin tätä aihetta, niin ihmeelliset, merkilliset sanat laskettiin mun sydämelle. Tutki Bill Gatesia. Ja mä en olisi ollenkaan ajatellut, koko Bill Gatesia alkaa tutkimaan, mutta mulle sanottiin, että tutki Bill Gatesia. Ja sitten, kun mä lähdin tutkimaan sitä asiaa ja laitoin sitten nettiä Bill Gatesista pikkusen tietoa niillä hakusanoilla englanninkielisillä, jota mun sydämellä alkoi pyöriä, niin ihmeellinen asia, tuli tämmöinen Event 201 Exercise, eli tapahtuma 201 harjoitus. Ja tää on ollut lokakuun 18. päivä 2019 tällaisessa Pierre-hotellissa New Yorkissa on ollut tämmöinen tapahtuma ja harjoitus. Ja tähän osallistui sitten 15 maailmanlaajuista liikemiestä ja hallitusten edustajia ja sitten tällaisia niin kuin terveydenhuollon niin kuin johtavia ammattilaisia. Ja he osallistuivat tähän simulaatioharjoitukseen. Ja tämän simulaatioharjoituksen tarkoitus oli tämä. Mä luen teille sitten, mitä tässä tapahtui ja minkälainen harjoitus tämä oli. Ja sitten, ennen kuin mä luen, niin The Johns Hopkins Centers for Health Security on tällainen niin kuin amerikkalainen terveys, turvallisuus- ja terveyskeskus. Ja sitten on World Economic Forum, joka tarkoittaa maailman talousfoorumia. Ja sitten on Bill and Melinda Gates Foundation, joka tarkoittaa tällaista niin kuin Bill ja Melinda Gates-säätiötä. Niin he on niin kuin järjestänyt tämän harjoituksen, tapahtuma 201. Ja tässä on sitten tarkoitus, no mäpä luen, että mitä siellä oli. Tapahtuma 201 simuloi uuden eläinperäisen koronaviruksen puhkeamisen siirtyen lepakosta sikoihin ja sioista ihmiseen. Eli he etukäteen 2019 lokakuun 18. päivä, niin he pelasivat tällaista niin kuin pandemiaharjoitusta, simulaatiota, harjoitteli sitä, että miten toimitaan, kun tällainen tapahtuu, miten se lähtee. Eli etukäteen. Ja sitten siellä sanottiin näin, että se tarttuu tämä koronavirus, uusi eläinperäinen koronavirus, se tarttuu tehokkaasti ihmisestä ihmiseen ja se johtaa ankaraa pandemiaa. Ja taudin aiheuttaja ja sen aiheuttama tauti on mallinnettu SARSista, mutta se tarttuu helpommin yhteisössä aiheuttaa lieviä oireita. Ja sitten se mallinnussa se peli, mitä ne pelasivat sieltä tai sellaista harjoitusta, niin he sanoivat, että se alkaa Brasilian sikatiloilta. Ja sitten se hiljaisesti hitaasti alkaa sitten leviämään nopeammin terveydenhuoltoympyröissä. Ja sitten kun se alkaa leviämään tehokkaasti henkilöstä toiseen, pienituloisissa lähiseudun tiheissä ihmisryhmissä, jollakin Etelä-Amerikan megakaupungeista, silloin se epidemia räjähtää niin kuin käsi. Ja sitten sitä viedään ilmateitse, kun lennetään lentokoneella, menee Portugaliin, Yhdysvaltoihin, Kiinaan, sitten moniin muihin maihin. Vaikka aluksi jotkut maat kykenevät hallitsemaan sitä, se jatkaa leviämistä ja lopulta mikään maa ei voi hallita sitä. Eli se leviää maailmanlaajuisesti kaikkiin maihin. Tämä pandemia, tämä virus. Ja tämä on tosissaan tällainen harjoitus ollut, ja tätä on tavallaan niin kuin ennakoitu tällaista, että miten sitten toimitaan, kun tulee tällainen maailmanlaajuinen, tiedätkö, niin kuin pandemia ja tällainen koronavirus, uusi eläinperäinen. Ja sitten sanotaan näin, että ihmispopulaatio on sille altis, ja se pandemian ensimmäisenä kuukausina tapausten kumulatiivinen määrä kasvaa suuresti ja se kaksinkertaistuu viikossa. Tapausten kuolemien kertyessä taloudelliset yhteiskunnalliset seuraukset muuttuvat entistä vakavammiksi. Eli me nähdään sitä, että se mitä ne nyt on harjoitellut, tiedätkö, lokakuussa 2019, niin se on tänä päivänä todellisuutta. Ja sitten mennään vähän eteenpäin, niin kohta avataan tätä. Ja tämä skenaario, mitä ne harjoitteli siellä, päättyy 18 kuukauden kohdalla 65 miljoonan ihmisen kuolemaan.
Pandemia alkaa hidastua, koska altistuneiden ihmisten määrä vähenee. Pandemia jatkuu jonkin verran, kunnes on olemassa tehokas rokote. Tai kunnes 89% maailman väestöstä on altistunut. Siitä lähtien se on todennäköisesti endeeminen, eli se supistuu ja siitä tulee niinku tämmöinen suppea. Ja jotkut on sanonut sitten, että niinku sikavirus, niin tämäkin, niin tämä ei poistu koskaan maapallolta. Sikaviruskaan ei ole poistunut. Se on muuttunut kausi-influenssaksi. Eli tällekin voi käydä hyvin samalla tavalla. Mutta tämä on aika mielenkiintoinen asia, että tällainen harjoitus tehtiin suurin piirtein 2 kuukautta ennen kuin oikea koronaviruspandemia alkoi. Ensimmäinen todennettu tapaus Wuhanissa oli 2019 joulukuun ensimmäinen päivä Wuhanissa. Suurin piirtein, tiedätkö, niin kuin 2 kuukautta sen jälkeen. Ja nyt sitten on paljon tällaista niin kuin puhetta, että Bill Gates, kun hän on tässä niin kuin ollut hyvin voimakkaasti esillä, että Bill Gates on ennustanut tämän. Miten hän pystyy ennustamaan niin tarkasti niin nopeasti? Ja nyt me nähdään sitten, että minkä takia. Katsotaan, kohta palataan siihen. Eli toi, mitä mä äsken sanoin, niin se oli se ennuste, mitä he sitten kävi sitä läpi Event 201 tapahtuma, jossa he tavallaan ennakoi ja ennusti sitä, ja sitten tulee maailmanlaajuiset toimenpiteet, mitkä nyt on just päällä. Niin kattokaa sitten, otin tämmöisen amerikkalaista jostakin, koska tulee se lähde, niin tässä sanotaan, että Bill Gates sanoo, että tämä koronavirusrokotus, niin se tulee ensimmäisenä terveysviranomaisille. Ne alkaa niinku sitä käyttää. Ja sitten mä luen, kun tämä on tärkeää, tämmöisessä Redditin kysymys- ja vastausistunnossa, joka koski tätä koronavirusta, niin Microsoftin perustaja, tämmöinen hyväntekeväisyystekijä Bill Gates ennusti, että ensimmäiset saatavat koronavirusrokotteet annetaan terveydenhuollon työntekijöille ja muille kriittisille työntekijöille. Tässäkin sanotaan, että hän ennusti. Koko aika tuodaan Bill Gatesissa tämä, että hän ennustaa, hän etukäteen tietää, että saadaan sitten luottamus tähän, mitä he tekee. Että saadaan ihmisen luottamus, että he on ennustanut, nyt asiat on näin, nämä tietää, mitä tehdään. Ja katsokaa, mitä sitten tässä sanotaan, että kun ne koronavirusrokotteet tulee, tämä voi tapahtua 18 kuukaudessa. Mennään vähän takaisin. Tässä kun he harjoitteli sitä etukäteen, niin 18 kuukauden kohdalla sitten tulee se tehokas rokote. Huomaatteko? Kaikki on etukäteen ennustettu. Joku voi ajatella, että miten tämä voi olla niin läpinäkyvää, että tämähän niin kuin haisee pahalta. Niinhän se onkin, mutta sitten siinä on semmoinen asia, että näistä ihmisistä, näistä antikristillisen voimien vallassa olevista illuminaatteliteistä, niin heistä tehdään tällaisia sankareita, he ennustaa, he etukäteen tietää, meillä on ratkaisu sulle. Ja sillä tavalla ihmiset johdatetaan syvällä siihen antikristilliseen asiaan. Eli tämä on etukäteen luotu tällä tavalla. Mutta katsotaan, kun mennään eteenpäin. Eli 18 kuukaudessa, jos kaikki menee hyvin, voidaan alkaa niin kuin rokottamaan sitten ihmisiä. Ja sitten tässä sanotaan, että täällä on näitä 6 erillistä tutkimusyritystä, ne nopeasti yrittää luoda tämän rokotteen. Eli se ennuste, mitä ne oli lokakuussa, miten ne tavallaan niin kuin ennakoja asioita, mitä tulee tapahtumaan, miten pitää toimia, kun tulee maailmanlainen pandemia, koronavirus. Niin sitten ne, mitä he siinä kävi läpi, niin 2 kuukautta sen jälkeen, sitten siitä, kun pandemia on päällä, niin toimitaan just sen mukaan, mitä etukäteen suunniteltiin ja tehtiin. Tämä on julkaistu maaliskuun 19. päivä 2020, mitä hän sanoi. Ja sitten mä otan tässä kohtaa Bill Gates rokotusvideo. Kattokaa tarkkaa tätä videota, tämä avaa pikkusen tätä asiaa. Kestää vaan minuutin. $10 over the next 10 years to make it the year of the vaccines. What does that mean exactly? Well, over this decade, we believe unbelievable progress can be made, both inventing new vaccines and making sure they get out to all the children who need them. Näettekö? Heidän tarkoitus on keksiä uusia rokotteita ja varmistaa, että kaikki lapset, jotka tarvitsevat tätä rokotetta, tulee sen saamaan.
Ja nytten mä oon tarkistanut ja katsonut tämän ohjelman asiayhteyden, niin tässä puhutaan näistä rokotteista. Bill Gates puhuu siitä, kun hän on mukana luomassa näitä rokotteita. Hän on lahjoittanut 10 miljardia rokotteisiin niiden valmistamiseen, ja sitten hän antaa miljardin joka niin kuin 10 vuoden aikana, 1 miljardi joka vuosi tulee 10 miljardia. Eli nämä uudet rokotteet, niitä pitää varmistaa, että ne lapset saa. Ja katsokaa, mitä hän sitten sanoo. Se menee kohta eteenpäin. We could cut the number of children who die every year from about 9 million to half of that if we have success on it. And the benefits there in terms of reducing sickness, reducing the population growth. Nyt te näette, kun hän puhuu rokotteista ja siitä, mitkä, sitten kun hänet kysyttiin, että mitkä on sen rokotuksen hyödyt, niin katsokaa, mitä hän sanoo. Sen rokotuksen hyöty on sairauksien vähentäminen. Kun rokotetaan ihmisiä, rokotetaan näitä lapsia, niin sairaukset vähenee. Mutta sitten tapahtui jotakin merkillistä, mitä hän sanoi, joka ei kuulu yhtälöön mukaan. Väestön kasvun vähentäminen. Mitä tekemistä rokotteilla voi olla väestön kasvun vähentämisellä, koska oikeasti ne markkinoi sitä, tiedätkö sitä, että näillä rokotteilla vähennetään sairautta ja sitten lisätään ihmisten elämää ja parannetaan niin, ettei tule kuolemaan. Ja mä itse ajattelin sitä, että tämä oli varmasti sellainen niin kuin tietyllä tavalla lipsahdus, koska mä itse uskon, että se tulee kohta esille, kun käydään näitä asioita läpi. Mä itse uskon, että hän on mukana sellaisissa asioissa, jossa oikeasti, kun on tässä maailmassa puhuttu ja on paljon semmoisia huhuja, että on olemassa tällainen väestön vähennys niin kuin ohjelma, missä pyritään väestöä vähentämään. Illuminaatit on sen takana sen takia, koska nyt se kaikki, niin kuin, mitä ihmiset käyttää tässä maapallolla, niin nyt koko ajan tulee lisää ihmisiä, niin se ei enää riitä ja tulee isoja katastrofia ja tämä maailma menee niin kuin sekaisin. Ja sitten kun nämä illuminaatit, joilla on paljon rahaa, jotka sitten sen synnin kautta nauttii niin kuin elämästä, niin ne kokee sitten, että nämä ihmiset ja tämä liikakansoitus, ne tuhoaa, tiedätkö, sen kaiken, mitä he pyrkii hyötymään tästä maailmasta, kaikesta synnistä, niistä luonnonvaroista ja kaikista, mitä täällä on. Ja niitä täytyy sitten vähentää. Ja sitten siinä on myös sellainen, kun on, nyt uskallan sanoa, kun on kysymys antikrististä hankkeesta, niin on myös kysymys uhreista saatanalle. Ihmisiä uhrataan saatanalle. Järjestelmä uhraa ihmisuhreina saatanalle uhreja. Sä muistat sä muistat sitten, jos sä oot lukenut Babyloniasta vaikka, niin Babyloniassa sitten uhrattiin, tiedätkö, Molokille lapsia, ihmisuhreja saatanalle. Ja Raamattu sanoo sitten, että nämä Babylonin synnit palaa ja ne voimakkaasti vaikuttaa lopun aikana. Eli samalla tavalla nytten tiedät, se on pyrkimys myös sitten uhrata myös lapsiakin saatanalle tietyllä tavalla. Mutta jos sä ajattelet tätä, että sairauksien vähentäminen liitettynä rokotteisiin ja sitten samaan aikaan väestönkasvun vähentäminen, niin ne ei millään tavalla sovi niin kuin keskenään yhteen. Ei mitenkään, ei saisi olla mitenkään tässä. Ja jossakin vaiheessa sitten tämä Bill Gates ja hänen vaimonsa Melinda sanoi, että jos niin kuin vaimo, nainen synnyttää vain yhden lapsen ja se kasvaa aikuiseksi, niin sillä tavalla sitten tätä väestön vähennystä tai väestön kasvun vähentämistä voidaan sitten liikakansoitusta hallita, että ihmiset hirveästi kasvata lapsia. Ja sitten ne on puhunut paljon tästä niin kuin väestön kasvun vähentämisestä ja tuonut paljon siihen esimerkkejä, mutta nyt hän tuo sen tällaisessa, tiedätkö, hän tuo sen tällaisessa asiayhteydessä, mihin se ei kuulu. Eli hän paljastaa sen, että rokotteiden kautta pyritään vähentämään väestöä maapallolla. Ja mä itse uskon, että Jumala on kaikkivaltias Jumala, ja hän sallii, että tietyt asiat tulee, tiedätkö, niin kuin esille. Mutta mennään eteenpäin. Se jatkaa ihan kohta. It really allows the society a chance to take care of itself. Elikkä nyt kun nämä rokotteet, jotka sitten vähentää sairautta ja sitten myös vähentää niin kuin väestöä, niin se sallii yhteiskunnalle semmoisen mahdollisuuden, että voidaan pitää huolta itsestään, kun ollaan puututtu siihen.
näiden asioiden avulla, rokotteen avulla. Ja tässä on semmoinen sana kuin intervention, joka tarkoittaa väliin tulemista ja sitä, että joku puuttuu johonkin, tiedätkö, oikein kunnolla konkreettisesti. Eli heillä on oikeasti tarkoitus tällä, tiedätkö, niin kuin tällaisen rokotusohjelmalla tehdä jotakin muutakin kuin hyvää. Totta kai se markkinoidaan, että se on hyvä asia, mutta sitten se ei kumminkaan ole. Ja ennen kuin mä jatkan, niin mä haluan sanoa niin kuin tässä vaiheessa sitten, että en ole sillä tavalla niin kuin rokotevastainen ihminen, ettei nyt tarvi sanoa, että mä nyt puhun niitä vastaan, mutta sen verran mä uskallan sanoa, että tässä antikristillisessä ajassa, missä me mennään koko aika eteenpäin, niin kaikki asiat, joita markkinoidaan hyvinä, niin siellä on pahuus takana. Ja sen takia nämä rokotteet, mitä nyt niin kuin valmistellaan, niin se onkin ihan eri asia kuin mitä joskus on ollut, mikä tarkoitus siinä on ollut. Ja mä otan yhden asian esille tässä. Te muistatte, kun oli tässä vähän aikaa sitten, muutama vuosi sitten, tytöille, nuorille tytöille ja miksei myös naisillekin, mutta nuorille tytöille voimakkaasti suunnattu papilloomarokote. Ja sitten kun se on otettu, niin todistetusti on käynyt sillä tavalla, että monet tytöt ovat tulleet hedelmättömiksi. He ei voi tuottaa jälkeläistä. Ja se, mitenkä markkinoitiin heille, on se, että jos sä otat tämän rokotteen, niin sukupuolitaudit ei tartu suhu. Sä voit harrastaa vapaasti seksiä kenen kanssa tahansa, mutta sä et saa sukupuolitautia. Ja sitten siellä oli tällainen, tiedät sen niin kuin taustalla, että ihmisistä tehdään hedelmättömiä. He ei enää pysty niin kuin jälkeläisiä saamaan aikaa. Eli mä itse uskon, että tämä ei ole mikään salaliittoteoria, vaan tässä maailmassa on oikeasti menossa väestön vähennys. Ja se on saatanalle, antikristillinen järjestelmä antaa saatanalle uhreja. Sitten siinä on se, että monet maiden hallitusten jäsenet, viranomaiset, niin ne ei edes ymmärrä, eikä ne ole sillä tavalla sitoutunut tietoisesti siihen, koska on vaan semmoinen tietty eliittipiiri, joka oikeasti tietää näistä asioista, pystyy koko maailmaa hallitsemaan. Varmasti mä itse uskon, että monet hallituksen jäsenet monissa maissa, niin monet niistä ne on tietämättömiä. Mutta ne on kumminkin aivopesty sitten kannattamaan näitä asioita, ja ne ei ymmärrä sitä pahuutta, mikä siellä on takana. Katsotaan, mennään eteenpäin. Ja sitten tässä on tämmöinen artikkeli, kun koronavirus ei ole ihmistekoinen, sillä on luonnollinen alkuperä. Tiedemiehet sanoo näin. Tämmöinen Scripps Research Institute sanoo, että tämä koronavirus, niin se ei ole laboratoriossa tehty, luotu virus, vaan sillä on luonnollinen, tiedät se alkuperä, se on luonnollisesti syntynyt. Ja sitten ne vielä sanoo tästä, että tämä SARS-CoV-2 ja siihen liittyvät virukset, joita on löydetty, niin todisteet sanoo, että niitä ei ole tehty näitä viruksia laboratoriossa, eikä millään muulla tavalla suunniteltu. Ja tässä on sitten lähde siihen. Ja tätä nyt löytyisi vaikka mistä, että tätä löytyy suomen kielellä. Okei. Nyt kun me lähdetään katsomaan sitä, että onko ihminen peukalonut vai ei, niin me löydetään aika mielenkiintoisia asioita. Otetaan tästä tällaista niin kuin viruksista. Tämä Wuhan novel koronavirus. Niin kuolleisuusprosentti on, se on 2% niin kuin tuo kuolleisuusmäärä. Ja sitten SARSissa on 9,6. MERSissä oli 34. Ja Sika-infossa se on 0,02. Ja näissä on valtavan isot kuolleisuusluvut, niin kuin näette. Näissä aikaisemmissa. Me kohta käydään näitä tarkemmin läpi. Ja tässä on tällainen arvio, mutta sehän koko ajan nousee toi arvio. Ja se on tämmöinen kuin Worldometers. Sieltä kun etsii ja tutkii, siellä on paljon tietoa, englanninkielistä tietoa näistä asioista. Se päivittyy koko aika, joka sekunti se sivu. Mutta nyt kun me sanotaan, ja nämä tiedemiehet sanoo, että se ei ole ihmistekoinen, ihminen on manipuloinut sitä, vaan se on luonnollisesti syntynyt. Niin sitten me nähdään tämmöisiä artikkeleita ympäri maailmaa. Kattokaa, mä oon tuon kääntänyt. Kattokaa, mitä tässä sanotaan. Koronavirus säästää salaperäisesti lapsia ja tappaa vanhuksia. Ymmärtäminen, eli meidän tulee ymmärtää se, että mikä voi auttaa voittamaan tämän viruksen. Mutta koronavirus säästää salaperäisesti lapsia. Ja se tappaa vanhuksia, sairaita ihmisiä. Ja sitten katsokaa, mitä tässä sanotaan. Yksi harvoista koronaviruksen siunauksista on se, että se jättää pienet lapset käytännössä koskemattomiksi.
Ja sitten maailman terveysjärjestön mukaan Kiinassa vain 2,4% ilmoitetusta tapauksista oli lapsia, vain 0,2% ilmoitetusta tapauksista oli lapsia, jotka sairastuivat kriittisesti. Kiina oli ilmoittanut yhtään tapausta, jossa pieni lapsi olisi kuollut tähän koronavirukseen ja siihen tautiin. Samaan aikaan uusi koronavirus on osoittautunut erityisen tappavaksi ikäryhmän toisessa päässä niiden vanhusten kohdalla. Ja sitten katsokaa, mitä tässä vielä sanotaan. Yli 80-vuotiaiden kuolleisuusaste Kiinassa on arviolta 21,9%. Ikäryhmissä 10-39 0,2 kuolleisuusaste. Ja sitten kuoleman tapauksia vakavia oireita ei ole vielä ollenkaan nuorille ikäryhmiä, kun mennään tästä alemmas, 10 alaspäin. Tällainen lähde tuossa. Mutta sitten meidän täytyy pikkusen tutkia, kun me käydään katsomaan sitä, että onko tämä ihmistekoinen virus, koronavirus, vai ihan luonnollinen, että et ihmisellä ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Meidän on tutkittava SARSia ja MERSia. Ja tässä on vuonna 2003 tällainen lääketieteellinen lausunto tästä hengitystiedon oireyhtymästä, vaikeasta akuutista hengitystiedon oireyhtymästä SARSista, joka oli silloin vasta tunnistettu tämmöinen tarttuva hengitystieinfektio, jonka aiheuttaa uusi koronaviruskanta. Ja sitten se tauti voi johtaa progressiiviseen hengitysvajeeseen aikuisilla. Kuolleisuuden on ilmoitettu olevan 8-15%. Eli paljon enemmän niin kuin nyt. Koronaviruksen lukemat tietenkin voi nousta, mutta tässä on aika isot lukemat. Ja sitten se leviää pisaroiden välityksellä. Lapset näyttävät hankkivan SARSin, kun on läheisissä kontaktissa omissa kodeissaan, kosketuksissa, tartunnan saaneeseen aikuisiin. Ja sitten sairauksien vakavuusaste on kuitenkin paljon lievempi lasten ikäryhmissä. Ja sitten mennään tähän eteenpäin. Tartunnan saaneiden lasten kuolemantapauksia oli ilmoitettu. Ehkä niitä joitakin on tullut, mutta silloin kun tämä on annettu, niin niitä on ollut tosi vähän. Eli vanhukset ja sairaat ihmiset on kuollut tähän SARSiin paljon, mutta se on kiertänyt lapsia. Samalla tavalla kuin koronavirus kiertää lapsia. Ei tee sellaista tuhoa niille, vaan tekee vanhuksille ja sairaalle. Ja sitten tulee MERSi, joka oli vielä niin kuin tuhoisampi. Lähi-idän hengitysoireyhtymä MERSi. Ja tämä oli jo tämmöinen uusi sairaus silloin. Tässä on 2015 tämmöinen lääketieteellinen julkaisusta. Tauti on ilmoitettu pääasiassa aikuisilla. Taas samanlainen koronavirus, SARSi vain aikuisilla. Tietoa lapsista on vähän. Ja sitten lapsilla siihen liittyy pienempi kuolleisuusaste kuin aikuisilla. Eli tässä on sama idea, että MERSi, SARSi, koronavirus, tämä uusi, niin se kiertää ikään kuin lapsia. Se ei saa paljon aikaa tuhoa pienissä lapsissa, nuorissa lapsissa, mutta vanhuksissa ja sitten, jolloin tällaisia sairauksia, niin kuin paljon vanhuksilla on, niin siellä se on niin kuin tappava. Eli on kysymys vakavasta asiasta tämän koronaviruksen kanssa. Tämä ei ole niin kuin leikin asia, eli se on oikeasti vakava asia ja se oikeasti voi olla vakava asia jollekin vanhalle ihmiselle ja sitten, jolloin tällaisia perussairauksia, mitä me kohta katsotaan, että mihin se hyvin paljon niin kuin iskee ja mihin se vaikuttaa. Ja sitten tässä on torstaina 19.3. otin Suomen aikaa kello 10.18, että koronavirus, joka lähti sieltä Wuhanista Kiinasta, niin se on tappanut enemmän kuin 8.800 ihmistä. Ja sitten 219.000 on saanut siitä tartunnan. Ja se on mennyt 156 maahan ja alueihin siellä. Ja sitten seuraavana päivänä, otetaan tuohon näkyviin. Seuraavana päivänä sitten on tullut vähän lisää, aika paljon lisää. 27 056 tapausta. 272, mitä mä sanoin? Sanoinko mä vähän? Okay, mä sanoin 272 056. No nyt tuli sit oikein. Hyvä. Ja sitten kuolemia on 11 300. Ja tämä on sitten illalla seuraavana päivänä, 20. päivä maaliskuuta.
Eli se sillä tavalla vähän niin kuin lisääntyy. Eli oikeasti on kysymys vakavasta asiasta, ettei sillä tavalla leikitä tämän asian kanssa. Mutta sitten me katsotaan pikkusen näitä tällaisia asioita, että tässä on tämmöinen Amerikan sairauden hallinta, tämmöinen estämiskeskus. Niin kattokaa 2019-2020 Amerikan flunssakausi. Ja se alkaa yleensä siellä lokakuussa 2019. Ja nyt me ollaan niinku maaliskuussa. Ja mä otin tämän, otinko mä eilen vai torstaina tämän? Nyt en muista, eilen tai torstaina otin nämä lukemat. Niin kattokaa kuinka paljon siellä on näitä tapauksia. 36-51 miljoonaa. Lunssasairautta. Ja sitten näin paljon tulee kuolemia. 22 000-55 000 kuolemaa flunssasta, kausiflunssasta Amerikassa pelkästään. On aika isoja lukuja. Ja tiedätkö mitä? Tämä on tappava. Tämä tappaa vanhuksia, sairaita. Ja sitten tämä kausiflunssa tappaa lapsia myös aika paljon. Ja niihin ottaa kiinni. Mutta katsotaan kohta sitä, niin päästään vähän jyvälle, että missä me mennään. Ja sitten tässä on kausiflunssa koko maailmassa noin paljon, 160 000 vähän yli, kun mä eilen otin näitä, niin näin paljon on kausiflunssaa. Ja sitten arvioidaan näin paljon, 290 000-650 000 ihmistä kuolee maailmassa näihin komplikaatioihin, mitä kausiinfluenssa aiheuttaa ympäri maailman. Paljon ihmisiä kuolee, iso määrä. Koskaan ei julisteta hätätilaa eikä pandemiaa. Ja sitten kun ajattelet sitä, että kun sulla on tämä kausiinfluenssa, ja se ei välttämättä ole kovin kova sulla, mutta sulla on niitä oireita, että sä tapaat jonkun vanhuksen ja vanhan ihmisen, niin se voi tarttua sinusta siihen, ja sitten se vanha ihminen, jolla on tietyt perussairaat, se voi kuolla. En nyt halua pelotella mitään, mutta tämä on tästä päivästä todellisuutta. Ja tästä ei panikoida, tästä ei varoiteta. Tämä on ihan normaali. Eli jotakin tässä nyt ei ihan niin kuin täsmää näissä asioissa. Ja sitten ajatelkaa sitä, että 795-1781 kuolemaa joka päivä ympäri maailmaa tapahtuu kausiflunssa. Joka päivä tapahtuu tällaisia lukemia. Ja sitten kun mä otin eilen, ne oli 1270 kausiflunssa kuolemaa rekisteröity sille päivälle. Mutta me ymmärretään, että kaikkia tietenkään ei saada, mutta suurin osa tietenkin maailman eri terveysjärjestöistä rekisteröi niitä. Niin, että aika lähellä se kumminkin niin kuin menee sinne. Mutta sitten otetaan pientä semmoista perspektiiviä. Me ei ollenkaan väheksytä koronavirusta, se on vakava asia, senkaan pitää olla oikeasti tosissaan. Mutta otetaan muutamia asioita, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Tänä vuonna ei ole edes 3 kuukautta kulunut 9 300 000 aborttia. Yli 9 miljoonaa lapsen murhaa ja tappamista on tapahtunut. Kukaan ei kiinnitä huomioon, kukaan ei huua mitään. Se on ihan luonnollista jumalattomalle ihmiskunnalle, että se tappaa ihmisiä. Ja sitkö tiedätkö mitä, tilastossa ei näe, mutta jos olisi semmoinen tilasto, että ketkä niitä abortteja tekee, niin tiedätkö ketkä niitä tekee pääasiassa? Ihmiset, jotka elää vapaissa seksisynneissä, irrallisissa seksisynneissä, ei sillä tavalla sitoutunut avioelämään. Parisuhteeseen. Ne on poikkeuksia siellä. Mutta tämmöisiä synnillisiä seksisyntien seurauksena tapetaan näin paljon ihmisiä. Ja ajatelkaa sitä, että tämä luku kertaantuu vuodessa, vuosikymmenissä. Että jos ajattelet, että ei olisi 3 kuukautta ihan mennyt, on tuommoinen lukema. Ja ajattele sitä, että 111 000 aborttia eilen, kun tässä lukee tänään, niin se oli eilen otin nämä. Niin paljon tehdään. Kukaan ei tiedä, että sä niin kuin näistä puhu mitään eikä kauhistele sitä, kun ihmisiä murhataan ja tapetaan. Se on kuin kuoleman tehdas tämä abortti. Ja sitten yli 1 miljoona, melkein 2 miljoonaa syöpää kuolee ihmisiä. Ja sitten 21 000 vähän yli, niin syöpää kuoli eilen. Ja sitten tupakointia. Tänä vuonna on kuollut yli 1 miljoona ihmistä tupakan aiheuttamiin sairauksia kuollut siihen. Ja sitten 13 000 tupakkakuolemaa niin kuin eilen. Ja sitten tulee toinen semmoinen surullinen lukema. 2,5 miljoonaa, tiedätkö, ihmistä on kuollut jo nälkää tänä vuonna.
Kukaan ei huua eikä ole ahdistunut tästä. Mitä, minkälaisia todellisia toimenpiteitä ei ole tehty näiden ihmisten puolesta, oikeasti todellisia toimenpiteitä? Et voitaisiin auttaa, tiedät. Se Raamattuhan sanoo, että tulee ruttoa nälänhätää maanjäristyksiä lopun aikana. Ja tiedätkö mitä, kun nämä katastrofit tulee tässä maailmassa kasvaamaan ja lisääntymään, niin nämä lukemat, mitä tässä on, niin tulee lisääntymään. Ja sitten 29 000 ihmistä on eilen kuollut nälkään. Ja sitten ajatelkaa, mä otin tuohon tuommoisen lukeman, että 4,5 miljardia ihmistä on käyttänyt eilen internettiä. Aikamoinen lukema. Raamattu sanoo meille, ja Jeesus sanoo, että menkää kadulle kuille ja julistakaa evankeliumia. Ja Herra Jeesus haluaa, että me ollaan edelleen, tiedätkö, julistamassa kadulla kuilla. Kerrotaan siellä evankeliumia, missä me liikutaan ja ollaan. Mutta mä koin, tänet piti ottaa mukaan, koska tämä antaa sen mahdollisuuden, että me voidaan vielä. Internet on vapaa, internet tulee sulkeutumaan meiltä. Ne, jotka rakastaa Raamatun totuutta, ne suljetaan pois internetistä. Aletaan rajoittaa sitä. Tämä antikristillinen maailma ja maailmanjärjestys ei kestä sitä eikä halua kuulla näitä asioita, mitä me tuodaan esille, koska siellä on pelastuksen sanoma. Mutta niin pitkään kuin internet on auki, niin sitä kannattaa käyttää niin paljon kuin mahdollista, kuka siihen on kutsuttu. Niin vaikka joka päivä tiedät sä Facebookissa, missä sä olet, niin vaan evankeliumia koko ajan esille. Koska näin paljon ihmisiä käy koko ajan siellä. Eli tosi tärkeä asia. Ja sitten tässä sanotaan näin, että Amerikassa kausi-influenssa on sairastunut 26 miljoonaa ihmistä jo siellä. Ja nyt se saavuttaa niin kuin sen huippunsa, että se vissi alkaa pikkuhiljaa niin kuin laskemaan. Mutta kattokaas, nyt tulee jotakin mielenkiintoista asiaa. 14 000 ihmistä on kuollut siellä Amerikassa ja sitten 250 000 on sijoitettu sairaalahoitoon flunssakaudella 2019-2020. Yli 26 miljoonaa amerikkalaista on sairastanut flunssan kaltaista oireista ja flunssaa. Mutta kattokaa sitten, ja nyt on kysymys tämmöisestä niin sanotusta luonnollisesta flunssasta. Tietyllä tavalla. Kattokaa, se aiheuttaa suuremman uhan tämä B-influenssa, virus, siinä on virus. Se aiheuttaa suuremman uhan nuorille kuin vanhemmille ihmisille. Eli nuoret ihmiset on tässä kausi-influenssassa suuremmassa vaarassa kuin vanhat ihmiset. Minkä takia? Koska näillä nuorilla ihmisillä niillä ei ole immuniteettia, vastustuskykyä, se ei ole vielä kehittynyt, ei ole syntynyt. Mutta monilla vanhemmilla on, kun ne on sairastanut monta kertaa. Ja sitten tässä sanotaan, että lasten keskuudessa on ollut 105 influenssaan liittyvää kuolemaa tällä kaudella. Se on enemmän kuin tähän aikaan milloinkaan niin kuin vuodesta, mitä edeltävät kaudet viimeisen vuosikymmenen aikana on. Eli nämä tavallisin influenssan kuolin, ne luvut on tiedätkö niin kuin lisääntymässä koko ajan lasten kohdalla. Ja nyt tulee semmoinen kysymys. Minkä takia kausi-influenssa on vaarallinen lapsille ja tappaa lapsia? Ja minkä takia se on vaarallisempi pienille lapsille kuin vanhemmille ihmisille? Minkä takia? Ja miksi koronavirus, SARS ja MERS ei ole? Mä itse ajattelen näin, kuuntelen tarkkaan. Koska SARS, MERS ja koronavirus, se on ihmisen manipuloima, peukaloima. Se on rakennettu, siitä on manipuloitu sillä tavalla, että se tappaa tiettyjä ihmisiä. Ja nyt ollaan sellaisessa vaiheessa, tiedätkö, tässä uuden maailmanjärjestyksen askeleita ottamassa, että tällaisia vanhempia ja sairaita ihmisiä uhrataan suorastaan saatanalle tällaisten niin kuin, ihmismanipulaatioiden virusten kautta. Ja sen takia se ei koske lapsia, kun se on suunniteltu. Ja sen takia oli se etukäteissimulaatioharjoitus tehty. Ja sitten laitettiin sen jälkeen, tiedät sä, sitten oikea virus liikenteeseen. Ja sitten sitä pystytään hallitsemaan. Ja sen takia nyt me ymmärretään, miksi tietyt tahot on tuonut sen sanoman, että me selvitään, että se on mitään. Hallitukset selvittää tämän. Koska ne tahot, jotka on laittanut tämän viruksen liikenteeseen, ne tietää, että se tappaa vain sairaat. Vanhukset sairaat. Ja kaikki muut tulee selviämään. Ja se on oikeasti vakava sairaus näille vanhoille ihmisille. Ja sen kai on leikkimistä. Mutta se sitten esitetään sillä tavalla, ikään kuin luodaan semmoinen paniikki, että se on myös todella vaarallinen monille muillekin.
ja sitten luodaan semmoinen kauhea paniikki ihmisille, ja sitten hallitukset sitten tiettyjen ohjeistusten mukaan kumminkin tulee selvittämään. Tämä tulee selviämään sillä tavalla, että tästä selvitään. Ja sitten ihmiset sillä tavalla on totutettu, ohjastettu näiden yhteiskunnan ja hallitusten viranomaisiin luottamaan heihin. Elikkä kuuntele tarkkaan, mä yritän lyhkäisesti sanoa, tämä on etukäteen laskenut, tämä on rakennettu, tämä on suunniteltu tämä virus ja se tappaa vain tiettyjä ihmisiä, vanhoja ja sairaita. Ja muille se ei tee niin paljon ongelmaa. Ja sitten sitä tavallaan markkinoidaan, että on kauhea maailmanlainen pandemia, koko maailma kiinni, että nyt tulee katastrofi. Mutta se on koko aika tiedetään, että tämä on kontrollissa, tätä hallitaan. Ja sitten kun yhteiskunnat tekee näin, ja ihmiset sitten noudattaa näitä, niin heidät on totutettu tiedessä tähän antikristilliseen järjestelmään pikkuhiljaa luottamaan siihen. Ja ihmiset opetetaan luottamaan yhteiskuntaa, viranomaisiin enemmän kuin Jumalaa. Niin kuin mä aloitin siitä, että Jumalan lapsen turva, ainut turva on Jeesuksessa tässä maailmassa. Mä itse olen rukoillut paljon viime aikoina sitä, että opeta mua Jeesus, että mun turva voisi olla vain sinussa. Että mulla olisi turva sinussa. Mä en halua halveksia ihmisiä, en halua halveksia yhteiskuntaa. Ja meillä on vielä tietyllä tavalla, me voidaan toimia tässä yhteiskunnassa. Mutta me ei voida enää uskovina pitkään toimia, koska Raamattu sanoo, että tulee maailmanlainen vaino uskovia kohtaan, Jeesuksen opetuslapsia kohtaan. Ja nyt mä sanon sen asian, mitä mä koin, että mitä mun piti sanoa ja pitää sanoa. Kun ihmiset on uskovat tänä päivänä näkee, että homous on syntiä. Ja sitten he näkee, tiedätkö sen, että transsukupuolis on syntiä. Ja tällä tavalla niin kuin antikristilliset asiat niin kuin alkaa ankkuroitumaan yhteiskuntaa, niin ne rohkeasti vastustaa sitä ja sanoo, että se on synti ja minä seison loppuun saakka sanoneen takana. Tämä on synti, mä tuomitsen tämän. Tai mä sanon, että tämä on synti, tai miten he sen sanoo. Koska ei kohdistu mitään vaaraa itseään kohtaan. Mutta sitten, kun laitetaan tällaiset asiat liikenteeseen, että sanotaan, että nyt se onkin vaara kohdistuu suhu ja sä oot kuoleman vaarassa. Etkä sä välttämättä oo. Monet tietenkin on ja monet kuolee, niin kuin me ollaan nähty. Mutta ei kaikki tule kuolemaan. Pien osa kumminkin ihmisistä kuolee tähän sairauteen ja suurin osa selviää. Mutta se luodaan sillä tavalla, että on kauhea, tiedät sä, niin kuin pakokauhuja, tulee tällaista. Niin silloin mä koin, mitä Herra puhui sydämelle. Tapahtuu se, että monet ne uskovat, jotka on nähnyt homouden syntinä, transsukupuolisen syntinä, johon on puolustanut Jeesusta, niin ne on rohkeita. Koska ei ole ollut mitään vaaraa itseään kohtaan. Mutta sitten kun tulee se niin sanottu vaara itseään kohtaan, niin silloin uskovainen siirtyy, tiedätkö, sinne antikristilliselle puolelle ja on tekemisissä ja luottaa siihen. Ja menee tavallaan siihen ansaa, mitä rakennetaan ihmisille, että heillä olisi luottamus tähän antikristilliseen järjestelmään, että se hoitaa, auttaa meitä, se ratkaisee meidän ongelmat. Antikristillinen järjestelmä tulee olemaan sellainen, että ihmiskunta kulkee katastrofista katastrofiin. Ja antikristillisessä järjestelmässä on oma systeemi. Ja se koko ajan sanoo, että me selviydytään tästä ja meillä on tämmöinen asia. Ja monet uskovaiset tulee sillä tavalla rakkaus kylmenemään, että kun oma henki on vaarassa, he pelkää, eikä turvaa Jumalaa niin kuin pitäisi, niin he siirtyy tiedässä niin kuin tänne antikristilliselle puolelle. Ja he siirtyy tämmöiseen ekumeniseen uskonnon harjoittamiseen, antikristilliseen uskonnon harjoittamiseen. Ja sitten he alkaa vainoamaan niitä, jotka pitää kiinni Jeesuksen sanasta. Ja niistä, jotka näyttää, että tämä tuleva yhteiskunta, mikä nyt tulee, että se on antikristillinen, että me ei voida olla tekemisissä, me ei saada kannattaa sitä, niin nekin alkaa ilmiantaa ja vainoamaan. Meistä tulee niin kuin rikollisia. Ja sitten luodaan erilaisia uhkakuvia. Tiedätkö, että kaikkien pitää totella näitä asioita, kaikkien pitää pysyä ruodussa, mutta kun Jumalan lapset uskovat, jotka rakastaa Jeesusta totuudessa, ei ole, kun he näkee sen ansan, mikä siinä on, kun he ei ole, niin sitten meistä tulee ikään kuin lainsuojattomia, meitä niin kuin vainotaan. Ja Raamattuhan sanoo, että kaikki kansakunnat alkaa vainoamaan meitä Jeesuksen nimen tähden. Minkä takia? Koska ne kaikki kansakunnat on antikristillisen voiman vallassa. Ja sen takia tiedät sen ne vainoa, kun me ei alistuta siihen antikristilliseen järjestelmään. Me puhutaan sitä vastaan, niin ne alkaa niin kuin vainoamaan. Ja nyt on tämmöinen niin kuin vaara olemassa uskovalla, että jos et sä valvo niin kuin sydäntäsi, niin sä voit tässä
ajassa sitten, kun sä pelkäät oman hengen puolesta, niin sä voit ajautua siihen eksytykseen ja mennä väärälle puolelle. Ja nyt Raamatussa Jumala sanoo, että kuolema on voitto. Eli Jumala haluaa, mä oon viime aikoina paljon puhunut, myös kokenut omalla kohdallani ja koen, että on pian heikko, pelokas arka ja joudun turvautumaan Jeesuksen ja Jumalaan ja hänen voimaansa. Mutta Jumala on puhunut, että on tosi tärkeä puhua kuolemisesta, myös ja kuolemasta, siitä, että kuolema on voitto. Tulee se millä tavalla tahansa se kuolema, niin se on välttämätöntä, että me kuolemme tästä ruumista pois, että me pääsemme sinne Herran luokse. Ellemme me tule ylösotossa, Jumalan armosta pääs siihen. Eli siinä kuolemassa ei pitäisi olla mitään pelättävää. Ei tarkoita sitä, että me uhmataan kuolemaa, mennään takki auki ja huuetaan. Sitä se ei tarkoita, mutta sen se pitää tarkoittaa, että se ei saa tuoda meille vääränlaista pelkoa, koska se väärä pelko ajaa meidät antikristilliseen yhteiskuntaan ja sinne osaksi. Ja se vie meidät väärään suuntaan, väärälle puolelle. Mutta katsotaan sitten, me kohta katsotaan Raamattua. Mä otin sieltä maailman lukuja. Niin kattokaa koronavirustapaukset, kuolemantapaukset. Yli 80-vuotiaissa 20%. Sitten on 70-79-vuotiaita 8%. 60-69-vuotiaat 3,6%. Sitten on 50-59-vuotiaat 1,3%. Sitten on 40-49-vuotiaat 0,4%. 30-39-vuotiaat 0,2%. 20-29-vuotiaat 0,2. 10-19-vuotiaat 0,2. Ja sitten 0,9, niin täällä tarkoitetaan, että ei ole kuolemia. Voi siellä niin kuin muutama olla, mutta ne on todella niin kuin 0,000 jotakin. Huomaatko sen ikäjakautuman? Miksi se toimii näin? Miksi kausiflunssa toimii eri tavalla? Se tappaa täältä ja täältä tehokkaasti. Sen takia, koska koronavirus on ihmisen suunnittelema tiettyä tarkoitusta varten. Ja katsotaan sitten vielä tällainen tästä. Tämä tarkoittaa, että ne olemassa olevat oireet, se olemassa oleva olotila lähtökohta sille ihmiselle. Koronavirus 13,2% on tappanut ihmisiä, joilla on sydän- ja verisuonitauteja. Ja me tiedetään, että vanhoilla ihmisillä on näitä kaikkein eniten. Ja sitten 9,2% diabetes. Ja sitten krooninen hengityslän sairaus. Siihen menee monet sairaudet sitten. 8%. Ja sitten korkea verenpaine 8,4%. Ja sitten syöpä 7,6%. Niin nämä on ne päätiedätkö niin kuin sairaudet. Kun ihmiset on tällaisten sairauden kanssa tekemisissä, niin näihin se niinku iskee. Mitä vanhempi sä olet ja heikompi, niin sen varmempi sitten sä oot siellä 21,9, mitä siellä oli se lukema. Ja sitten mennään eteenpäin. Tässä on tämmöinen bioaseiden ekspertti. Hän puhuu tästä uudesta koronaviruksesta. Tämä kaverin nimi on Francis Boyle. Tämä on tällainen kaveri, joka on Chicagon yliopistossa lakitieteen tohtori ja se on poliittisen tieteen tohtori. Ja se on tämmöinen niin kuin tutkinut paljon näitä bioaseita. Niin sitä haastateltiin. Niin se puhuu tästä koronaviruksesta ja mä luen sen teille, mitä hän sanoo. Joten kun nämä selittämättömät salaperäiset sairaudet puhkeavat, seuraa niitä jonkin aikaa ja yleensä teen johtopäätöksen, että ne voidaan selittää normaalista syistä. Sanitaatio, eli terveyshuolto ja hygienia, sen puute, köyhyys ja tällaiset asiat. Mutta Wuhanissa, Kiinassa se näytti epäilyttävältä, ei mennyt sillä tavalla. Ja sitten kattokaa, mitä hän sanoo. Siellä on tämä biologisen turvallisuuden tason 4. laitos Wuhanissa. Tämä on korkein turvaluokitus Wuhanissa. Wuhanissa on mikrobiolaboratorio, jossa testataan, sitten manipuloidaan näitä, tiedätkö, viruksia ja sitten tehdään bioaseita, eli tällaisia niin kuin virusperäisiä, tiedätkö, aseita, jotka on tarkoitettu niin kuin sodan käydyssä tappamaan niin kuin ihmisiä. Ja sitten se oli Kiinassa ja tämä on ainut, Wuhanissa Kiinassa on ainut tämmöinen korkean tason laitos ja ainut laitos, jossa tutkittiin, testattiin ja operoitiin koronaviruksen kanssa. Ainoana. Ei missään muualla Kiinassa sitä ollut. Ja nyt mä sanon näin sitten, että
Sieltä se on lähtenyt ja nyt kukaan ei välttämättä tiedä totuutta ihmisistä. Jumala yksin tietää, mutta me heitän erilaisia teorioita, enkä ota siihen sen enempää kantaa, kun se on tapahtunut tosiasia. Se on voitu laittaa liikkeelle sieltä laboratoriosta. Tai sitten se on voitu tuoda sinne niin, että saadaan heidät näyttämään syyllisiltä. Mutta tähän mä nyt en lähde ottaa sen enempää kantaa. Me tiedetään kumminkin, että se on sieltä niin kuin lähtenyt liikenteeseen. Ja sitten hän sanoo näin, että se SARS, joka aika paljon tappoi, niin se oli koronaviruksen aseistettu versio. Ja SARSista on ollut aiemmin vuotoa tässä laitoksesta. Ja sitten nämä korkean tason tiedettä, tämmöiset biomikrolaboratoriot, neljäs turvallisuusluokitus korkein, niin se on biologisten hyökkäysaseiden tutkimus, kehitys ja testausvarastointi, tämmöinen niin kuin keskus, missä tutkitaan, kehitetään niitä, testataan, sitten ne varastoidaan, sitten niitä käytetään, sitten kun käytetään. Se Wuhanismissa tapahtui. Mutta nytten me ollaan päästy tämä käymään läpi, ja ennen kuin me ollaan noita Raamatun kohtia, niin jokainen tietysti saa olla sitä mieltä, mitä on sitten, uskoako sitä, mitä äsken sanoin vai ei. Aika tulee varmasti näyttämään asioita paljonkin, mihin suuntaan mennään. Mutta nyt on Luukas 21 ja 28, sanotaan näin, että mutta kun nämä alkavat tapahtua ja puhutaan lopun ajoista, ikävistä asioista, maanjäristyksistä, nälänhädästä, sodista ja siitä, kun antikristilliset voimat jyllää maan päällä, eksyttää kansaa. Kun ne alkaa tapahtua, niin rohkaiskaa itsenä, nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksen on lähellä. Ja nyt sanon vielä tästä koronaviruksesta, että mä itse koen, että se on esivalmistelua tulevaa maailmanjärjestössä varten. Ja se on semmoinen esivalmistelua näiden tapahtumiin, mitä tässä sanotaan. Ja meidän tulee rohkaissa päämme ja nostaa päämme olla rohkealla mielellä, koska lunastuksen päivä tulee. Eli nyt koronaviruksen jälkeen tulee vielä paljon varmasti pahempia ruttoja, mitä kaikkea tulee. Voi olla ihmisten kehittämiä tai sitten voi luonnollisesti vanhat nämä ruttotaudit, mitkä sitten pääsee. Nythän monissa laboratorioissa on kaivettu sitten tuolta jostakin jäästä, jäänkeskuudesta, ikiroudasta, joitakin tiedät sä niin kuin viruksia, bakteereita, mitkä on joskus ollut tappavia. Kuka tietää, miten niille käy sitten ja tuleeko vahinkoja. Mutta kaikella tavalla voi tulla, niitä tulee näitä niin kuin ruttoja ja tauteja ja pahoja asioita. Niin Raamattu sanoo, että meidän tulee rohkaisella rohkealla mielellä. Meidän ei tule pelätä. Minkä takia? Jos me pelkäämme, niin me ajaudumme. Me asemoimme itsemme antikristillisen järjestelmän palvelukseen. Me luotamme, että he pitää musta huolta, kun meillä on turva yksin Jumalassa. Meidän tullaan rohkealla mielellä ja mä itse nyt koen sen, että kenenkään ei tarvitse elvistellä, että minä poika olen rohkea. Kyllä mä koen pianuutta itsessäni, heikkoutta, arkuutta ja välillä kun katselen asioita, niin sydämessä voi tulla vähän, että vaikka että kauheita, mitä kaikkea. Mutta sitten mä ymmärrän sen, että mulla ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin turvata Jumalaa. Ja sitten kun me turvataan Jumalaa, me saadaan hänestä lohtu, turva, apu, luottamus ja rauha, kun me turvamme häneen ikävältä asioiden keskellä. Ja meidän tulee olla oikeasti semmoisia pieniä, heikkoja tietyllä tavalla, mutta siinä meidän tulee turvata Jumalaa, Jumalan apu. Ja sitten ilmestyskirja 6 ja 8. Kattokaa, mitä täällä sanotaan hallavasta hevosesta. Hallava on semmoinen vihreä tai sitten semmoinen vihertävän keltainen väri. Ja monet sanoo, jotka on kuolleiden kanssa tekemistä, että kuollut alkaa muuttua, se alkaa niin kuin vihertää. Vihertävän keltaiseksi, se alkaa vihertää. Eli tämä on kuolema, lopun ajan kuolema. Ja kattokaa, mitä se tulee, kun tämä kuolema tulee. Ja sen selässä oli, istuvan nimi oli kuolema, eli se oli oikeasti kuolema. Se toi kuolemaa. Ja tuonella seurasi hänen mukanaan. Ja heidän valtaansa annettiin neljäsosa maata, eli iso osa. Annettiin valta tappaa miekalla. Sodissa ja kaikissa ja nälällä tulee nälänhätä. Ja sitten tässä on meillä sana rutto, mutta oikeasti alkuteksti käyttää sanaa tanaattos muistaakseni, joka tarkoittaa kuolemaa. Mutta mielenkiintoista, että tähän on tämä rutto laitettu, koska sitäkin tulee ja muualla tässä sanotaan tulee ruttoa. Maan petojen kautta. Ketkä on nämä maan pedot? Kun sä tutkit Raamattua, niin sä näet, että lopun ajan ihmiskunta on petovaltakunnan, tiedätkö, niin kuin hallinnan vallan alla.
Ja nämä maan pedot on sitä antikristista järjestelmää. Ja se ulottautuu joka puolelle, se hallitsee koko maailmaa. Niin tässä sanotaan, että he tappaa ihmisiä. Nyt he harjoittelee sitä tappamista, on tappanut paljon kaiken näköisillä, mitä tänäänkin olette kuullut. Ja tulevina päivinä ne tappaa niin kuin lisää. Eli oikeasti ne tappaa sen takia, koska se pahuuden henkivalta, mikä siellä takana on, illuminaatit, korkean luokan vapaamurit, ketä kaikkea siellä on, ne tekee oikeasti antaa ihmisuhreja saatanalle, ketä ne palvoo. Samalla tavalla kuin Moolokissa tapettiin lapsia ja Babylonissa tapettiin ihmisiä, niin ne oli uhria saatanalle. Samalla tavalla kuin natsi tappoi, niin se oli hekin palvo, oli okkultikas mukana, niin ne oli ihmisuhreja saatanalle. Eli me ollaan tällaisten asioiden kanssa niin kuin tekemisissä. Ja nyt vielä tässä vaiheessa tietenkin meillä on tietty kuuliaisuus, vastuu yhteiskuntaa kohtaan, mutta tulevina päivinä meillä ei ole enää. Ja tullaan sanomaan sulle, että sun pitää totella esivaltaa, että Jumala on sen asettanut. Ja se on totta, että Jumala on asettanut esivallan, että esivalta noudattaisi Jumalan tahtoa. Ja sinä päivänä, kun esivalta ei noudata Jumalan tahtoa, vaan se noudattaa antikristillistä pahuuden tahtoa, niin sä et saa olla esivallalle alamainen, vaan enemmän sun tulee totella Jumalaa. Ja me mennään koko aika sitä kohti. Ja sun ei tarvitse pelätä sitä, koska Jumala puhuu kansallensa. Hän varustaa sua, hän pitää sua niin kuin, jos sä rakastat totuutta, niin hän pitää sua ikään kuin tiedät se niin kuin tietoisa siinä, että missä vaiheessa me mennään ja minkälaisia siirtoja pitää niin kuin tehdä. Se on ajankohtaisempi, se on tarkempi kuin se, kun ihmiset lukee päivän lehteä tai aukaisee tiedät se niin kuin netin, kun Jumala oikeasti haluaa puhua ja pitää meistä hyvää huolta. Hän on luvannut ja hän tulee sen tekemään. Ja sitten tässä sanotaan näin Luukas 21, että kansa nousee kansaa vastaan. Se on semmoisia ihmisryhmiä, etnisiä ryhmiä valtioiden sisällä, ja sitten tulee valtiot, alkaa taistelemaan. Ja sitten tulee suuria maanjäristyksiä, tulee ruttua, eli kulkutauteja, nälänhätää monin paikoin, maailmanlaajuisesti. Eli me ollaan tällaisissa ajoissa, mutta me ollaan Jumalan tiedätsä niin kuin kämmenellä. Ja sitten mä oon laittanut tuohon oikein huutomerkillä, ottolujen aika ulistaa evankeliumia kriisin keskellä. Jeesus sanoo, tehkää parannus, uskokaa evankeliumi. Eli tänä aikana, varsinkin nyt, kun on tämä koronavirus jyllää, nyt jos koskaan kannattaa aukossa suu kaupassa, missä sä oot työpaikalla. Ja sanoo ihan avoimen rehellisesti, että me ollaan ilmestyskirjan kynnyksellä. Me eletään tietyllä tavalla ilmestyskirjan asioiden alkamista ja me ollaan niin kuin siellä ilmestyskirjassa. Jo lähes melkein siellä eletään sitä, nämä asiat tulee vaan tiedät sen niin kuin pahenemaan. Ja sitten sanoo, kuka sanoo mitä, niin kumminkin se on hyvä niin kuin puhua, koska itse ainakin huomannut, että monet, jotka vähän vastustaa, niin ne on aika hiljaisia tänä päivänä, kun on tämmöinen kriisi. Eli me voimme tiedät sen julistaa evankeliumia, ja meidän kannattaa julistaa evankeliumia aina. Ja nytten varsinkin tämä on todella otollista, kun ihmiset pelkää. Tiedätkö mitä? Tämä on monelle pelastuksen päivä. Tämä on pelastuksen aika. Koronavirus saa aikaa herätystä. En lupaa mitään maailmanlaajuisia herätyksiä, mutta on ihmisiä, joille on puhuttu asioista. On kerrottu tarkasti, mitä tulee tapahtumaan. Siellä on ihmisiä, jotka on lapsena kuullut, ei ole välttämättä ottanut vastaan, että on lähtenyt maailman teille. Tai sitten jumalattomille ihmisille, jotka on kertonut Raamatun asioista, niin he näkee nyt, että asiat alkaa tapahtumaan. Osa heistä ottaa pelastuksen vastaan. Nyt on otollinen aika ulistaa evankeliumia. Ei tarvi pelätä, vaan voi rohkeasti tiedät sen niin kuin kertoa. Ja sitten tässä on 5 Mooses 33, 27. Sinun turvasi on ikiaikojen Jumala. Sinua kannattavat iankaikkiset käsivarret. Hän karkoitti viholliset sinun tieltäsi. Hän sanoi tuhoa, alkuteksti sanoo. Eli hän tuhoaa viholliset pois meidän tieltämme. Ja tämä on mielenkiintoista, että hän on ikiaikojen Jumala, iankaikkinen Jumala. Ja sinua, joka uskot Herraa Jeesukseen, niin sua kannattaa iankaikkiset käsivarret. Jumalan käsivarsilla sua kannatellaan, sua kannetaan. Ja ne on sellaiset täynnä voimaa, hellyyttä, hyvyyttä, rakkautta sua kohtaan. Ja Jumala on luvannut pitää susta huolta. Ja tiedätkö, mitä mä itse uskallan sanoa ja uskon, että tulee tapahtumaan. Kun tämä aika menee koko ajan pahemmaksi, niin tiedätkö mitä? Herra antaa niille, jotka häntä rakastaa, lisää sellaista uskoa, että ne ei pelkää omaa henkeänsä. Ne näkee, mitä asiat alkaa tapahtumaan, että Jeesus tulee. Ne ei ole kiinnittänyt sydäntä tähän maailmaan. Se, joka kiinnittää tähän maailmaan sydämen,
uskovainen, niin se menee antikristuksen puolelle, antikristillisiin joukkoihin. Mutta se, joka rakastaa Jeesusta, niin Jumala kasvattaa häntä niin, että hän ei pelkää omaa henkeä. Sehän on valmis kuolemaan mestarinsa puolesta. Hän on valmis antamaan henkensä, koska hän tietää, minne hän menee. Jumala tulee tällä tavalla vahvistamaan meitä. Ja sitten tässä sanotaan näin, että Herra sinun Jumalasi, Sefania 3.17. Herra sinun Jumalasi on sinun keskelläsi sankari, joka auttaa. Hän ilolla iloitsee sinusta. Hän on ääneti, sillä hän rakastaa sinua. Hän sinusta riemulla riemuitsee. Elikkä Jumala on meidän keskellä. Hän on todellinen sankari. Ja hän oikeasti auttaa. Ja nyt meidän kannattaa niin kuin rukoilla sitä, että me saadaan kokea sitä apua. Ja miten sä saat kokea sitä apua, kun sä yksin turvaat Jumalaa, sä saat kokea Jumalan apua. Jos sä turvaat Jumalaa ja pyydät häntä apua, niin sä saat kokea. Jokainen, joka on turvannut Jumalaa siis terveellä oikealla tavalla, ettei sillä ole sellaista väärää epätervettä uskoa. Mutta jos sä terveellä tavalla turvaat Jumalaa, niin sä tuut huomaamaan, että hän tukee, hän auttaa sua. Ja ajatelkaa sitä, mua puhuttelee paljon, mä usein tuon tämän, että hän ilolla iloitsee sinusta. Tämä on tupla ilo ja vaan yksi ilo, vaan tämä on oikein suuri ilo ja riemu, kun hän iloitsee sinusta. Kun hän katselee sinua, hän asuu sinussa. Ja sitten hän on ääneti, sillä hän rakastaa sinua. Hän sinusta riemulla riemuitsee. Tässäkin niin kuin suurella riemulla. Ei vaan riemulla, vaan riemulla riemuitsee. Isolla suurella riemulla. Ja hän on luvannut pitää susta huolta. Ja hän on luvannut pelastaa sun sielun. Ja Jumala haluaa kasvattaa lopunaan seurakuntaa ymmärtämään se, että uskossa on kysymys sielun pelastuksesta. Me ollaan niin voimakkaasti tässä nahkassa lihassa kiinni, että se usein määrittelee meidän uskoamme. Se usein niin kuin johdattaa meidän uskoamme. Ja me ruokimme sen tarpeita. Ja totta kai meidän tulee elää niin kuin tässä maailmassa ja meillä on annettu tämä ruumis. Mutta uskon päämäärä on sen sisäisen ihmisen pelastuminen. Ja silloin kun se oppii luottamaan Jumalaa, niin se on ihan sama millä tavalla paukkuu tässä ympärillä. Vaan se saa mennä eteenpäin ja nähdä, tiedätkö, niin kuin Jumalan voimaa ja ilmituloa. Ja se ei pelkää sinä päivänä, vaikka se joutuisi kuolla Herran tähden. Ja sitten mä koin tässä yhden asian, niin kun luen tuon Matteus 24. Moni uskovainen ihminen on naimisissa jumalattoman miehen naisen kanssa. On lapsia, pieniä lapsia, isompia lapsia. On isä, äiti, on sukulaisia. Rakkaita sukulaisia. Ja hän on hyvin huolissaan tänä päivänä siitä, että miten heille käy. Miten käy jumalattomille, kun nämä asiat tulee tapahtumaan. Me tiedetään, miten käy jumalattomille. Ihminen, joka ei vastaanota Herraa Jeesusta, niin hän päätyy iankaikkiseen kadotukseen, missä on tuska ja hammasten kiristys iankaikkisesti. Me tiedetään se. Meidän tulee päivittäin rukoilla heidän puolesta ja sitten meidän tulee rakkaudessa ja totuudessa rukoilla, että me saadaan oikeita hetkiä aina välillä muistuttaa tuoda näistä asioista esille, niin että hekin voisi pelastua. Mutta sitten yksi asia, minkä mä sanon näin. Uskossa Jeesukseen me ei voida hirttäytyä meidän lapsimme, meidän miehemme, meidän vaimomme, isämme, äitimme. Me ei voida hirttäytyä heihin väärällä tavalla. Jos me sen teemme, niin se tuo pelon huolen meidän sydämiimme ja se johtaa meitä koko ajan siihen pelkoon huoleen, jumalattomien pelkoon huoleen. Se vie meidät koko ajan pois siitä ytimestä, keskipisteestä, Jeesuksesta ja uskosta, minkä Jeesus vaikuttaa, joka vie meidät perille. Se ei tarkoita sitä, että meidän tulee olla kylmiä, välinpitämättömiä, tiedätkö, niin kuin meidän lastemme, puolisomme. Ja sukulaistemme puolesta sitä se ei tarkoita, mutta sitä se tarkoittaa, että et voi uhrata niin kuin omaa pelastusta väärällä huolella omaisista. Tulee olla terve huoli, mutta jos joku ihminen ei halua antaa elämää Jeesukselle, niin hän ei sitä anna, vaikka me mitä tehtäisiin. Mutta mä itse uskon, että ne uskovaiset ihmiset, jotka puhuu lapsille, isälle, äitille, sukulaisille ja sisaruksille, rakkaudessa, totuudessa näistä asioista, niin mä jotenkin uskon, että siellä kumminkin ihmiset tulee vastaanottamaan Herran Jeesusta pelastusta, kun he ymmärtää ja näkee näitä asioita, kun ne tapahtuu. Mutta se, mitä mä koen, mitä pitää sanoa, että me ei saada väärällä tavalla hirttäytyä niihin jumalattomiin puolisoihin lapsiin. Jumala pystyy heidät pelastamaan. Jumala pystyy tekemään kaikkea. Mutta meidän on tosi tärkeää sitten kumminkin
meidän pitää pitää huoli siitä, että me tarjotaan evankeliumia, tiedätkö, niin kuin pelastumattomille. Mutta meidän pitää myös pitää huoli siitä, että se usko, se pelastus, minkä Jumala on antanut, että se säilyy ja pysyy. Että mikään ei saa sitä järkyttää eikä viedä pois. Mutta mennään eteenpäin. Matteus 24:9 jae. Silloin teidät annetaan vaivaan ja teitä tapetaan. Te joudutte kaikkien kanssa vihattaviksi minun nimeni tähden. Elikkä lopun aikana jotkut joutuu kokemaan marttyrikuoleman tai saa kokea. Ja se on oikeasti, se on ihana asia. Ja sitten kun sen on kokenut Herran luona ja iankaikkisuudessa, niin sen arvon ymmärtää vasta siellä. Oikeasti. Raamattu puhuu marttyrikuolemasta Jeesuksen nimen tähden ihana asia. Ja sen arvon ymmärtää vasta siellä. Mutta kaikki ei tapeta Jeesuksen nimen tähden. Ja Jumala senkin valitsee, kenet hän valitsee, hän antaa voiman sinä päivänä, kun semmoiset tapahtuu. Ja sitten tässä sanotaan, että te joudutte kaikkien kanssa vihattaviksi minun nimeni tähden, koska kaikki kansat on alistunut antikristikselle, antikristuksen, antikristillisen hengen, valtojen ja voimien vallan alle. Ja uskovat ei alistu siihen, niin sen takia heitä vainotaan. Heistä tehdään rikollisia, että he on ihmiskunnan vihollisia, rikollisia ja tekee kaikennäköistä pahaa. Voipa jopa sanoa niinkin, että kun tulee ehkä koronaviruksen jälkeen joku uusi juttu, jolla on oikein siellä niin kuin kynnyksellä ja ajassa, niin voidaan vaikka sanoa näin, että se, joka ajata tätä rokotetta, niin se sairastuttaa muut ja saastuttaa, ja se on niin kuin ihmisrikollinen, että se pitää ottaa kiinni ja sitä pitää rangaista. Ja sitten kun me ei kumminkaan tehdä sitä, niin sitten sä ymmärrät, mitä meille käy, kun me ei oteta niitä antikristuksen rokotteita ja piikkejä, mitä hän tulee lopulta tarjoamaan sitten, niin sitten meitä vainotaan, ja meitä vainotaan tietenkin monien muiden asioiden takia. Mutta jotenkin koen hengessäni ja näen sen, että ihminen asetetaan sellaiseen niin, kuin niin voimakkaaseen, sellaiseen sielulliseen, jumalattoman ihmisen niin kuin asemaa, jossa oikein semmoinen kauhu asetetaan sydämessä, että se toimii, etkä tee näin, niin käy näin. Ja sen takia on tosi tärkeää, että uskovat rakentaa sisintä ihmistä pyhyydessä ja totuudessa, niin silloin ne ei pelkää eikä horju siitä käy, mitä käy, vaan he on kestäviä. Ja siihen Jumala, tiedätkö, niin kun antaa jokaiselle voiman. Ja itse asiassa mä oon rukoillut näitä asioita, että armahan mua, ja mä en huuda täällä, että minä kestän ja minä kattokaa mua. Sellaista mä en sano, vaan mä rukoilen ja pyydän usein, että armahda minua. Auta minua olemaan kestäväinen. Auta mua voittamaan pelkoni. Auta mua olemaan rohkea ja luja. Ja mä haluan uskoa Jumalaa, että Jumala auttaa ja tekee. Meidän tulee vain niin kuin kääntyä hänen puoleensa. Mutta sitten kattokaa, kun se maailmanlainen vaino alkaa. Jeesus sen profetoi. Monet lankeavat pois, antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toistaan. Ne, joiden turva on ollut, tiedätkö, niin kuin inhimillisessä ihmisjärjestyksessä, joka on sitten antikristillinen järjestelmä lopulta, ja jotka enemmän pitää huolta omasta lihastaan kuin sisäisestä ihmistä uskosta Jeesukseen totuudessa, niin ne luopuu, tiedätkö. Ne luopuu sitten lankeen ja ne alkaa ilmiantaa toinen uskovi. Ne voi sanoa, että Timo ja Terno, pääjehu, ottakaa kiinni, ne mä tiedän, ne aina puhuu Jeesuksesta, ne puhuu sitä ja sitten oli vastaan tätä yhteiskuntaa, kiinni noi miehet. Eli tällaista tulee niin kuin tapahtumaan, Raamattu sen profetoi, mutta näiden ei tarvitsisi olla pelottavia asioita, ne voi olla pelottavia asioita, jos meillä on lihallinen näkökulma, jos meidän sisäinen ihminen ajattelee lihallisesti, niin ne pelottaa. Mutta jos meidän sisäinen ihminen saa uskossa kasvaa ja nähdä uskon näkökulmasta tämän asian, niin ei hän pelkää, vaan hän odottaa iloita ja riemuuten, että kohta tulee se päivä, kun Jeesus tulee. Koska silloin, kun nämä asiat tulee tapahtumaan, kun tämä maailmanlainen vaino alkaa, ja antikristuksella on nyt 3,5 vuotta, niin se ei ole pitkä aika. Ja me tulemme sitten hyvin pian näkemään niin kuin Jeesuksen. Eli Jumala haluaa antaa meille sellaista niin kuin näkökykyä, toivoa ja rohkeutta siihen, että hän pitää meistä huolta. Ja että pidetään huoli siitä, että halutaan uskoa häneen niin kuin Raamattu opettaa. Ja sitten tässä sanoo, että monta profeettaa nousee, he eksyttävät monta. Monesti me ajatellaan sitä, että väärät profeetat eksyttää opeillaan ja kaikilla valhejutuilla. Sitäkin he tekee. Ja varmasti tekee. Ja sitäkin se tarkoittaa. Mutta itse asiassa, kun tätä asiaa nyt tutkin, niin eilen
tuli mieleen, että he tekee sitäkin, mutta siinä on myös yhteys tähän näin. Väärät profeetat yrittää eksyttää Jumalan kansaa olemaan kuulijainen antikristillisen järjestelmälle. Ja sanoo, että siellä on ekumeeninen Jumala ja siellä on kaikki järjestys ja näin se pitää mennä. Ja yrittää sinne tiedä, että se eksyttää niin kuin uskovia ihmisiä tähän ekumeeniseen antikristilliseen järjestelmään. Ja sitten tietenkin muulla tavalla tulee vääriä profeettoja. Ja sitten kun se laittomus pääsee valtaan, se koko antikristillinen järjestelmä on kokonaan tiedä, että se niin kuin pääsee valtaa kaikkialla maailmassa. Ja tämä vaino on. Kylmenee useimpien rakkaus. Ne, jotka ei ole rakentanut pyhimmälle perustukselle rakkaudesta totuuteen, omaa sydäntään uskomaan Jeesukseen, vaan jotka on sitten kumminkin rakentanut uskoa vaan sille, että Jeesus on mulle semmoinen automaatti, joka pitää huolta mun lihan tarpeista. Niin semmoinen, tiedät sä, niin kun kylmenee hänen rakkautensa. Mutta semmoinen ihminen, joka ei kylmene, niin hän ottaa sen asiakseen, että hänen ensimmäinen asia on se, että Jeesus pitää huolta mun sisäisestä ihmisestä ja että mun sisäisen ihmisen suhde on sitten uskossa kasvava rakkaudessa totuuden koko ajan niin kuin Jeesusta kohti. Ja sitten siihen on luvattu, tiedätkö, se, että pidetään huolta näistä inhimillisistä tarpeista. Mutta sen inhimillisten tarpeiden niin kuin yläpuolelle täytyy noussa se sisäisen ihmisen usko Herraan Jeesukseen. Ja silloin kaikki asiat tulee tasapainoon. Ja sitten tässä sanotaan näin, että joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Tarkoittaa sitä, että me olemme kestäväisiä uskossa, me annan periksi sille painostukselle kaikille, mitä tapahtuu. Ajattele, mitä näin sydämessäni sellaista, että avioparista toinen menee antikristuksen joukkoihin, toinen ei mene. Ja se on aikamoinen ahdistus, voi olla, tiedätkö, siellä niin kuin perheen sisällä sitten. Kun rakas puoliso astuu sinne, niin sitten se alkaa painostaa, syyttää, niin lähdetkö sinne vai pysytkö sitten Jeesuksessa. Tai sitten sun aikuiset lapset voi tulla sanomaan sulle, että kuulesi isäpappa ja äiti, että te voi nyt uskoa Jeesukseen, että olette ymmärtänyt Raamatun väärin, että kyllä nämä ekumeeniset systeemit on ihan oikein ja kaikki niin kuin, on yhtä Jumalaa, kaikki muslimit ja kaikki juutalaiset ja kristityt ja hindut. Meillä on kaikille yhteinen Jumala, että te olette erehtynyt, että kiltti isäpappa, äiti rakas, että älkää nyt niin kuin menkö tähän, että unohtakaa nyt tämä väärä Jeesus ja tulkaa niin kuin tänne oikealle puolelle. Ja sitten kun sä sanot, että minä palvelen Jeesusta, niin ne voi oikein niin kuin vihastua sitten. Ja heistä voi tulla sun ilmiantajia, sun vihollisia, lapsista tai puolisosta. Ja nyt puhun aika sellaisia vakavia asioita, ja näitä voi tutkia ja koetella, mutta tällaisia olen näkenyt ja kokenut hengessä. Ja sen takia on tosi tärkeää, että tässä ajassa me rakennamme uskomme pyhimmille perustuksille rakkaudesta totuuteen Jeesukseen, että mikään ei horjuta meitä. Ei vaikka rakas ihminen läheltä luopuisi ja aiheuttaisi ongelmia, niin me ei luovuta, vaan me mennään niin kuin loppuun saakka. Ja sitten mulla ei vissi enää tässä montaa Raamatun paikkaa. Tässä sanotaan näin 2 Korintolan 12, että minun armossani on sinulle kyllin. Minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Jumalan voima tulee täydelliseksi heikkoudessa. Ja sitten tässä sanotaan, että kerskaan heikkoudesta, niin alkuteksti sanoo, I rather glory, tarkoittaa niin kuin ylistää. Hän ylistää tietenkin Jumalaa siitä, että hän saa olla heikko. Ja siinä omassa heikkoudessa, kun hän turvaa, niin hän näkee Jumalan täydellistä voimaa. Koska silloin Kristuksen voima asettuu asumaan ja vaikuttaa, kun me ollaan itsessämme heikkoja. Eikä luulla itsestämme liikoja. Ja silloin Jumala voi vaikuttaa. Mä oon monta kertaa sanonut, mutta sanon sen vielä semmoisesta lyhkäisesti. Että semmoinen ihminen, joka on tällä tavalla heikko, niin se ymmärtää sen, että hän ei pysty itse voittamaan syntiä. Hänellä on ratkaisu siihen. Hän tarvii Jumalan voiman niin, että hän voi voittaa, vapautua synnistä. Ja sitten hän on sillä tavalla heikko, että hän ymmärtää, että minun mielessäni, mun ajatusmaailmassa, mulla ei ole mitään viisautta, mulla ei ole rakennuspalikoita omalla järjellä, inhimillisellä ihmisviisaudella palvella Jumalaa ja elää niin kuin Jumalan tahdon mukaista elämää, että mä en pysty. Mä tarvin siihen Jumalan voiman, että Jumalan voima, Jumalan pyhän hengen voima vaikuttaa. Avaa tahtomista tekemistä mun sydämessä ja vaikuttaa niin, että mä haluan rakastaa Jeesusta totuudessa ja rakkaudessa. Ja sitten tiedät sä sillä tavalla heikkona turvaan häneen koko aika. Ja silloin kun mä olen heikko itsessäni, pian arka pelokaskin,
mutta kun mä turvaan Jumalaa, niin hänen täydellinen voima tulee heikkoudessa esille. Ja jos sä katot, mä en vitti ottaa esille, mutta jos sä katot Jumalan palvelijoita läpi historian, ne oli aika arkoja, pelokkaita tietyllä tavalla moni. Mutta siinä he turvasi Jumalaa. Ja Jumalan voima tuli väkevästi heidän elämäänsä ja tapahtui asioita. Mulla on 3 Raamatun kohtaa, mä yritän käydä ne lyhkäisesti läpi. Mä koen, että tämä pitää kirjoittaa oikein. Seurakunta palaa juurilleen takaisin alkuun siihen, mistä lähdettiin. Te muistatte, tässä on vanha Biblia, Apostolien teot 1 alkutekstin mukaan. Kun se helluntaipäivä tuli, 50. päivä, olivat he kaikki yksimielisesti koossa. Eli Jumalan henki, kun vaikuttaa. Ja on kysymys Jumalan seurakunnasta, se tuo yksimielisyys, se tuo yhden ruumiin, seurakunta on yksi. Ja nyt koin sen, mitä pitää sanoa, on se, että nyt me olemme sellaisessa ajassa, että Jumala oikeasti ennallistaa seurakunnan ja palauttaa sen takaisin helluntain tilaa, alkuseurakunnan tilaa. Ja nyt sanon voimakkaasti sen, että sellaiset ihmiset, jotka rakentaa, tiedätkö näitä, kirkkokuntia luulee, että he voi rakentaa kirkkokuntia niin pitkään kuin Jeesus tulee, niin he joutuu isoihin ongelmiin. He on tänä päivänä ongelmassa arestissa kotona. Mä en nyt tarkoita sitä, että täällä elvistellään ja ollaan niin kuin olevinaan muita parempia, kun me ollaan täällä kokoontuna. Me ollaan pieniä, heikkoja, nöyriä. Mäkin olen pyytänyt Jumalan varjelusta, suojelusta siitä, että Jumala armahtaa auttaa. Mä en lähtenyt tänne ajaa 300 kilometriä melkein, että minä poika tulen, minun ei mikään tiedä, että se uppoa eikä iske, että minä olen täällä. Mä en tullut sillä mielellä, vaan mä tulin pienellä aralla mielellä, Herra armaha ja auta minua. Ja nytten me nähdään kumminkin, että me ollaan sellaisessa ajassa, että yhteiskunta pystyy rajoittamaan ja lyömään säppiä meidän rakennelmat ja rakennukset. Ja sitten kun tämä antikristillinen järjestelmä menee pitemmälle, niin tulee tapahtumaan semmoinen, että tulee niin sanotut uskonnolliset direktiivit kohta voimaa. Ja ne uskonnolliset direktiivit tuo tämmöisen ekumeenisen, valheellisen jumalakuvan. Ja vain sellaiset kirkkokunnat, jotka hyväksyy nämä ekumeeniset, valheelliset direktiivit, niin vain ne voi jatkaa olemassaoloa yhdistyksinä, kirkkoina, uskonsuuntina. Kukaan muu ei voi kokoontua. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että meidän tulee kokoontua kodeissa pääsääntöisesti varmasti, niin kuin alkuseurakunta. Ja sitten me löydämme sen alkuseurakunnan yksin, me löydämme ja näemme sen Jumalan voiman. Ja se, mitä mä koen nyt tutkija koottelee, on se, että nyt olisi tosi tärkeää, että ihmiset luopuisi rakentamasta sellaisia rakenteita, kirkkorakenteita, herätysliikkerakenteita, joille ei ole oikeasti mahdollisuutta elää, toimii siinä aikana, kun me mennään koko ajan pahempiin suuntaan, niin ei ole oikeasti mahdollisuutta toimia totuudessa, koska se kielletään. Se kielletään kokonaan. Sä et voi totuudessa enää kokoontua minkään nimen yhdistyksen alla. Se on mahdotonta. Ja sen takia se, joka on viisas neitsyt Jumalan armosta, ei muita parempi. Eikä niin, että muut on huonompi, vaan Jumalan armosta herätetty. Niin se tietää, että millä tavalla nyt tulee rakentaa Jumalan seurakuntaa ja miten. Se tietää, että nyt pitää alkaa rakentamaan Jumalan seurakuntaa, niin kuin Raamattu opettaa. Kodeissa, pienissä ryhmissä, yksimielisinä, yhtenä seurakuntana, ilman kirkkokuntarajoja. Se on se, mihin me mennään koko aika. Ja jotenkin sanon näin, että ne ihmiset, jotka ei tätä hyväksykään ymmärrä, niin he on suuressa vaarassa ajautua sitten siihen ekumeniseen kuvioon mukaan. Tai sitten he on suuressa vaarassa ajautua ylenkatsomaan Jumalan sanan totuutta. Ja sitten he voi vaan siellä huutaa ja sanoa, että pitää olla alamainen esivallalle. Ja mä sanoisin, että niin pitääkin olla siihen pisteeseen saakka, kun se on mahdollista rikkomatta Jumalan tahtoa. Mutta sitten kun se rikkoo, se tulee rikkomaan Jumalan tahdon, niin silloin meidän tulee olla enemmän Jumalaa kuin ihmistä. Ja silloin meidän tulee, tiedätkö, niin kuin kokoontua, niin kuin Raamattu opettaa. Ja ajatelkaa sitä, jos ihan lyhkäisesti mennään kohti eteenpäin. Alkuseurakunta eli tietyllä tavalla samanlaisessa tilanteessa, kun mihinkä ihmiskunnan historia tulee päättymään. Kuuntele tarkkaan. Se eli tietyllä tavalla samanlaisessa tilanteessa, se eli vainottuna
ei ollut hyväksytty. Se oli vainottunut, sitä kiellettiin, että sä et saa puhua, sä et saa tehdä sitä ja tätä. Ja se oli vainottunut, niitä vainottiin, niitä tapettiin uskon tähden. Sä tiedät, kun sä luet Raamattua. Elikkä me palataan, tiedät sä, siihen, että todellisesti Jumalan henki vaikuttaa niin, että me palaamme takaisin, tiedätkö, niin kuin seurakunta palaa juurilleen, takaisin sinne, mistä se on lähtenyt. Ja sitten saadaan siellä kokea se Jumalan huolenpitovoima sellaisena, niin kuin se on kirjoitettu, ja sellaisena, kuin se esiintyy apostolien teoissa. Ja nyt se tulee ikävä kyllä tapahtumaan tällaisten ikävietten asioiden kautta. Mutta näin se tulee niin kuin tapahtumaan. Ja tämä on semmoinen pien esimerkki, esivalmistelu niitä päiviä varten. Että aletaan rajoittamaan ihmisiä. Mutta mennään tässä eteenpäin, kohta lopetan. Yksi ruumis, yksi henki, Efesolainen 4. Eli yksi ruumis tarkoittaa yhtä seurakuntaa, yhtä henkeä. Jumala on yksi ja on yksi henki, yksi Jumala. Ja Jumala on yksi seurakunta. Ja me ollaan kutsuttu tähän yhteen ja samaan toivoon. Jumala ei ole kutsunut meitä eri leireihin, eri uskonsuuntiin. Se on ihmisen vajavaisuutta, enkä mä sitä sano, etteikö Jumala toimi. Jumala toimii uskonsuuntien ja niiden ulkopuolella siinä määrin, kun ihminen antaa sen tapahtua. Jokainen ihminen on se uskonsuunnan sisällä tai ulkopuolella, niin sen elämässä toimii Jumala ja Jumalan voima vain siinä määrin, missä hän antaa sen tapahtua. Mutta tulevina päivinä meillä ei ole enää vaihtoehtoa, tiedätkö, olla siellä uskon suunnissa. Meillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin mennä tähän alkuperäiseen suunnitelmaan. Ja nyt sitä pitää alkaa jo niin kuin elää todeksi. Ja nyt pitää Jumala varustaa ihmisiä, on varustanut koko ajan Suomessa tulee varustaa, jotka saa sen näyn ja jotka osaa toimia. Ja sitten kun ne ihmiset tulee kohta enemmän ja enemmän näiden luokse, niin silloin on jo valmiudet olemassa. Ja sitten kun näistä asioista puhutaan, niin moni sanoo, että nyt pelotellaan. Nyt ei pelotella, vaan nyt valmistellaan, että sitten kun ne tapahtuu, niin ihmiset ja uskovat ei jää tyhjän päälle, kun kirkot otetaan pois eikä saa kokoontua. He tietää, että nyt on tämä vaihe, nyt on turvallisesti voi mennä tähän vaiheeseen. Ja sitten he ymmärtää kyllä, monet meistä, niin kuin minäkin, ymmärretään sitten se ehkä liian myöhään, että meidän olisi pitänyt alun perin koko aika niin kokoontua. Meidän olisi pitänyt pitää tätä sanomaa niin esillä. Ja nyt me joudumme lopulta sitten kaikki. Jotkut tulee tietyllä tavalla rakkaudesta totuuteen ojentautua. Jotkut tulee tietyllä tavalla pakotettuina, kun he tajuu ja ymmärtää tämän. Ja toivon mukaan sitten, kun he tulee pakotettuina, tilanne on tämä, niin toivon mukaan se rakkaus alkaisi vaikuttaa sitten heidänkin sydämissä, että me kokoonnumme sittenkin rakkaudesta Kristuksen ja toisiimme, eikä pakosta. Ja sitten tässä sanotaan näin, että katsotaan tähän ihan lyhkäisesti vielä. Eli Jumala haluaa antaa apostolit, profeetat, evankelistat, paimenet, opettajat. Niin hän on antanut ne seurakunnalle, että pyhät tulee valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin, ykseyden rakentamiseen. Ja sitten me pääsemme yhteyteen, ykseyteen uskossa, Jumalan tuntemisessa, täyteen miehuuteen, Kristuksen täyden ja määrää. Ja sillä tavalla sitten, kun me yhdessä totuudessa kasvamme, niin kuin täällä sanotaan, niin me pysymme pois tästä alaikäisyydestä ja näistä kavallista juonista, opimme välttämään niitä ja pääsemme uskossa eteenpäin. Ja tämä on todella tärkeää nytten, että me totuutta noudattaa rakkaus, jossa kaikin tavoin kasvamme hänen, joka on pää Kristus. Nyt me olemme tässä ajassa. Jos me nyt halutaan totuutta noudattaa rakkaudessa, niin me etsimme Jumalan alkuperäistä seurakuntamuotoa, haluamme elää sitä todeksi. Jos me emme tee sitä, niin me olemme ikään kuin kilpaileva puolue, joka pyrkii kilpailemaan Kristuksen todellisen ruumiin kanssa. Ja me tiedämme, että siinä ei hyvin käy, eikä varsinkaan tässä lopun ajassa. Ja sitten tässä sanotaan, että koko ruumis yhteen liitettynä ollen yksi ja pysyen siinä ykseydessä. Jokaisen jänteen jäsenen avulla kasvaa rakentuakseen rakkaudessa sen voimamäärän mukaan, mikä kullakin osalla on. Eli otetaan toi viimeinen Raamatun jae. Halusin tällaisen viimeisen Raamatun jakeen koin tämän. Ilmestyskirja 1 ja 5. Jeesukselta, Kristukselta, uskolliselta todistajalta. Häneltä, joka on kuolleiden esikoinen ja maan kuningasten hallitsija. Hänelle, joka meitä rakastaa ja on päästänyt meidät synnestämme verellänsä. Eli Kristuksen veri on koko ajan tärkeä. Me saadaan syntimme anteeksi. Ja me pääsemme Jumalan yhteyteen.
ja sitä kautta me saamme pyhityselämä kasvaa, kun Kristus on vuodattanut verensä. Mutta nyt kattokaa, mitä tässä sanotaan, että hän on uskollinen todistaja ja hän on iankaikkinen Jumala. Ja sitten katsokaa, hän on maan kuningasten hallitsija. Hän on yläpuolella maan hallitsijoiden. Eli jos me lopun ajassa luotetaan ihmiseen ja annetaan antikristilliselle järjestelmälle semmoinen luottamus, niin silloin meillä käy aika heikosti ja huonosti. Eli meidän tulee antaa, tiedätkö, niin kuin hallintavalta maan kuningasten hallitsijalle Jeesukselle, joka sitten rakastaa meitä ja rakastaa loppuun saakka ja vie meidät sitten yli kuoleman iankaikkiseen elämään. Ja sitten mä lopetan tähän, mutta ennen kuin lopetan, mä sanon lyhkäisesti yhden asian, että ei vääristy tämä asia. Me voimme vielä elää tietyllä tavalla normaalisti tässä yhteiskunnassa. Me olemme vielä tässä ajassa yhteiskuntien laki- ja säädösten alla. Mutta ei enää pitkään. Aika tulee ja menee koko ajan pahemmaksi. Ja se aika tulee, milloin me emme enää voi olla tämän antikristillisen, kun se tulee enemmän antikristillisemmäksi, niin sen yhteiskunnan lakien ja asetusten, tiedätkö, niin kuin alaisuudessa. Ja me joudumme tekemään valinnan. Ja se valinta saa aikaa sen, että meitä vainotaan. Koko maailma vainoaa meitä. Mutta tiedätkö mitä? Alkuseurakuntaa vainottiin. Ja se vaino oli vahva ja voimakas. Ja se päättyi joidenkin kuolemaan. Mutta tiedätkö mitä? Jumalan rakkaus ja Jumalan voima on vainoa vahvempi ja voimakkaampi. Ja se meidän aina tulee niin kuin muistaa. Ja sitten meidän tulee niin kuin muistaa se yksi tärkeä asia, että sua ei ole luotu tätä synninalaista maailmaa varten. Jumala ei jätä sua tänne. Tämä ei ole se sun lopullinen paikka. Meidän pitäisi irrottaa terveellä tavalla sydämemme pois tästä maailmasta. Ja mennä, tiedätkö, niin kuin sydämessä sinne, että meidän oikea koti on taivaallisessa Herrassa Jeesuksessa. Ja silloin, tiedätkö, me kestetään, me jaksetaan nämä kaikki asiat, mitä tässä me joudutaan niin kuin kokemaan tai saamme kokea. Ja me saamme kokea väkevää Jumalan rakkautta ja me saamme kokea väkevää Jumalan voimaa ja huolenpitoa. Ja me saamme kokea ihmeitä ilman määrää. Arvaa minkä takia. Koska Jumala on sen luvannut. Ja sitten, että me olemme tietyllä tavalla väärälläkin tavalla kiinni ollut tässä yhteiskunnassa. Ja tämä yhteiskunta on tietyllä tavalla tehnyt meille sitä, ja me ollaan annettu sen tehdä, että se on ottanut jo monissa asioissa Jumalan paikan, Jumalan huolenpidon paikan. Mutta siihen tulee nyt muutos. Tämä maailmanlaajuinen vaino ja kaikki nämä lopunaan melskeet, niin se johtaa meidät sellaiselle paikalle, että sä oot täysin riippuvainen Jeesuksesta. Sulla ei ole mitään tukikeppejä enää muuta kuin Jeesus. Ja silloin kun sä oot siinä pisteessä, että Jeesus on sun elämän todellinen keskipiste, ei ole mitään muuta enää, niin sä näet Jumalan voiman ja rakkauden sua kohtaan. Väkevällä tavalla. Uudella tavalla. Sellaisella tavalla, mitä meidän olisi pitänyt kokea alusta saakka. Mutta me ollaan rakennettu omat rakennelmamme. Mutta nyt Jumala vie meidät tätä kohti. Olkaa kaikki väkevästi siunattuja Herran Jeesuksen nimessä. Aamen.